Oh my god, tää näyttää se, kun motivaatio loppuu kesken. Siinä on hienosti, siinä on loppunut motivaatio ja siinä on niinku... No tässähän tää menee, kun uusin Nikotellen jakso on tullut. Yes. Ja kauhealla kiireellä palaveriin. Meillä on nyt dataa kaikista niistä, eli mitä sun asiakaskunta haluaa tehdä. Palaverista tultu kotiin ja nyt itse asiassa toi taulu tuolla taustalla, kun sen on tehnyt yksi tyttö Turusta, niin se tulee käymään täällä mun luona. Mä alan tekemään nyt itselleen lounasta ja sit mä höpöttelen teille enemmän. Mutta siis itse asiassa mä oon ottanut mun pidennykset pois, mutta mä näytän teille ne myöhemmin. Siinä on, kuulkaas, mun lounas. Ei oo! Oh my god! No mä näen! Oh my god! Ei ois todellakaan mitään tarvinnut. Oikeesti! Oh my god, kuin hieno! Oi Iiris! En mä kestä oikeesti. Iiris kävi täällä. Juotiin kahvit tossa ja siis se toi mulle tämmösen. Eli Iiris on tehnyt tuon taulun tuolla. Turusta asti se on tuonut tän mulle ja nyt se pääsi näkee sen niin kuin in real life mun seinällä. Mä oon oikeesti ihan sanaton. Wow. Ja kuulkaas YouTube-kansa. Tässä on mun tukka. Mä en tykkää tästä yhtään. Tää on luultavasti väliaikainen ratkaisu. Tai onkin, mutta joo. Näin pääs käymään. Oh, oikeesti mitä mä edes sanoisin? Ei, en mä pysty sanoa mun niinku fiiliksiä. Koska mä en voi. Koska saaks mä edes tunteen näin? En mä tiedä. Mä tein nyt puuroa, jos se helpottaa. En mä voi ikinä laittaa tällaista YouTubea. Miksi mä sit kuvaan tätä? Kun ei vaan tarvitsisi miettiä kaikkea, että voiks näin tehdä. Mä oikeesti yritän tiivistää mun fiilikset. Voi olla, että tää on super sekavaa, kukaan ei ymmärrä yhtään mistä mä puhun, mutta nyt mä yritän puhua mun fiiliksistä. Tää, että mä aloin kuvaamaan My Dayta, milloin mulla on tai ollut paskempi viikko, paskempi fiilis, niin on aika iso riski, koska mahdollisuus olisi siihen, että mä kuvaisin ja sit mä lopettaisin tänne, en ikinä julkaisisi tai kuvaisin loppuun ja en ikinä julkaisisi, koska mä en olisi vaikka tyytyväinen tähän. Niin mä voin sanoa, että on mulle aikamoinen haaste, että mä oikeesti aloitin kuvaamaan My Dayta, kun mun fiilis on ollut sille allapäin. Mä oon niinku kokenut, että mun on tosi vaikea tehdä sisältöä silloin, kun se fiilis on paska. Mut sit mä oon itelle aiheuttanut paineita, että mun on pakko tehdä. Ja eihän kukaan, tai siis varmasti joku, ja propsit oikeesti heille, ketkä kuvaa silloin itseään ja jakaa näitä negatiivisia tuntemuksia. Silloin kun on paska päivä, on paska viikko, kaikki ärsyttää. Oma naama, sun oma käyttö, siis kaikki. Niin propsit heille, jos he pystyy silloin kuvaamaan itseään. Mä haluan normalisoida ja näyttää tätä puolta itsestäni, että mullakin on näitä fiiliksiä välillä. Mä en oo superihminen, ei oo aina niin kuin itsevarma, mulla on epävarmuuksia. Sitten jos mua ei huvita vaikka päivitellä, mä oon somesta pois, niin sitten mä alan miettiä, että okei, mitä nyt ihmiset ajattelee, kun mä en päivitä mitään, mun on niinku pakko. Ja siis, mä en tiedä yhtään tajutteko, mutta mä oon asettanut myös itselleni tosi niinku paineet. Tää kuulostaa niin oikeesti niin tyhmältä sanoa näitä asioita ääneen. Siis, kun mä kuuntelen itteeni, niin mä oon vaan silleen, että Sonja, mitä sä itket? Että tää kuulostaa pienet jutulta. Ja varmasti nyt siellä, kun sä katsot tää video, saattaa kuulostaa tosi pieneltä. Mutta, ja mäkin mietin, uskokaa tai älkää, niin mäkin mietin, että saaks mä edes tuntea näin. Mulla on asiat hyvin mun elämässä. Silti välillä semmonen niin kuin kadottaa semmosen, mikä se sana on? Siis vähän niin kuin inspiraation siitä omasta tekemisestä, koska kenenkään elämä ei oo aina silleen jee super kivaa, mitä mäkin näytän tosi paljon mun somessa. En mä tiedä, siis vitsi mitä niinku selittämistä.
mulla on ehkä jonkunlainen kriisi silleen, että koska mä haluan olla tosi aito täällä. Mut välillä mä koin, että voiks mä olla niin aito, että ymmärtääks mut väärin. Ihmiset ajattelee, mitä toi itkee, mut mulla jotenkin paineet. Mä en osaa ehkä avata. Ehkä mun pitäisi puhua jonkun ammattilaisen kanssa näistä fiiliksistä. Ja että mä löytäisin itekin vastauksia näihin jotain ratkaisuja, koska mulla ei selkeästi sellaisia ole, mutta nämä ovat sellaisia ajatuksia, mitä mun omassa päässä on itse asiassa aika useasti. Ja mä oon nyt tosi kauan miettinyt, että mä haluaisin lähteä pois Suomesta vähän pidemmäksi aikaa. No, ei nyt mitenkään superpitkäksi, ei mikään viikko, mutta joksikuksi aikaa mennä elää sinne mun normiarkeen, vaihtaa ympäristöä, vähän niinku löytää taas itteni. Jollain tavalla. Ja se niinku palo ja intohimo. Ja tänään mä sain sanottua näitä fiiliksiä. Mulla oli palaveri, ihmisen kanssa, kenen kanssa mä teen töitä, tehdään noita valmisjuttuja. Ilpo, oot aivan mahtava. Ja Ilpo laittoi äsken tän viestin ja mulla tuli siitä niinku itku, että kun mä voisin vaan olla myös niinku vielä itekin avoimempi. Mä oon ihmisille mun lähellä, mä oon tosi avoin. Kerron kaikki mun tunnetilat, että vitsi kun mä voisin teillekin ja uskaltaa, niin tää on mulle aikamoinen haaste. Sä voit siellä katsoa nyt, että mitä Sonia selittää, tai sitten mä pystyn normalisoida itteeni, että mä oon ihminen ja mä koen, koska täällä ei oo varmasti täällä maailmassa semmoista tyyppiä, kelle ei olisi huono päivä tai huono viikko tai näin. Meillä kaikilla on niitä. Mä oon selittänyt 6 minuuttia, 7 minuuttia ja mä en tiedä tuliko tää mun niinku punainen lanka. No ei siinä. Huomenna mulla on meet and greet. Sinne tulee ihmisiä näkee mua ja mulla on tämmönen fiilis. Mulla on väliin semmonen fiilis, että en mä edes tiedä mikä fiilis. Mun perjantai-illan plääni on se, että mä en tee mitään. Mä aion olla, mä aion tänään löytää itse ruskettavaa, mä aion mennä aikaisin sänkyyn ja mä toivon, että mä herään huomenna hyvällä fiiliksellä ja on iloinen pirteä Sonia. Mähän siis tiedän, että sit kun mä näen ihmisiä ja tälleen, niin te siellä, ketkä tuutte moikka, mä tiedän, että se piristää mua ihan sikan ja sit mä taas tunnen, että mä oon taas mä. Mut välillä on näitä hetkiä, kun on vaan yksin kotona ja mä tunnen näin. Mä itse asiassa tänään päätin, että mä en mene salille. Mulla olisi ollut treenitreffit sovittuna. Mä haluan niinku viettää tän illan yksin silleen kotona. Okei, nyt mä lopetan tän itkemisen. Mä en pysty ikin katsoa tätä videoa. Ja toisaalta tää mun YouTube-kanava on mun niinku päiväkirja. Mä tykkään väliin palata joihinkin videoihin ja kattoo. Mä tiedän, onko se vähän kringeä niin kuvata ja itkee. Mut kun mä kuvaan kaiken, jos mä kuvaan My Day, niin miten mä nyt voin jättää tällaisen osan tosta pois, koska mun fiilis on tää. Ei mä tiedä, olla vaan niinku paska, mutta niinku paska mieli. Aikaisin silleen nukkuu. Niin kyllä mä uskon, että toi ilta on niinku superkiva. Mulla oli hiuskriisi, oli pakko tuolla laittaa tää on mun ponnaripidennys. Nyt ei oo enää lyhtykkö. Nyt on laitettu ja nyt me lähdetään mun Assarin kanssa tonne salille, eli Ruoholahteen. Ja haluatko sä näkyä mun vlogilla? Ei mä haittaa, jos mä näen. Siinä on mun Assari Elisa. Yeah! Kyllä tää tästä. No, eilenhän mä avauduin mun fiiliksistä. Tänään on vielä vähän silleen negatiiviset menkkukivut ja kaikki, mutta kyllä tää tästä. Mä en multa odottaa, että mä näen jengiä ja pääsen juttelemaan. Eikä saa haittaa vlogia. Eiks tuo hieno? On super hieno. Haaste, eli se kestää vielä 5 viikkoa. Joo. Turvatus pois illaksi. Mä olin niinku käymään sen ohella niinku sellaisen. Joo. Tätä oikeastaan tosi monilla. Se meni alaspäin.
Pääsin just tähän kotipihaan. No en mä tiedä, oli oikeesti tosi kiva päivä ja kyllä mä tiesin, että toi piristää mua ja nyt on ihan eri fiilis. Musta tuntuu, että mä oon niinku vaan pälpättänyt koko päivän. Nyt mä menen hetkeksi kotiin, hiljaisuuteen, oon ihan omien ajatusten kanssa, vähän katon somea, vastailen mun valmennettaville. On hetken aikaa yksin ennen kuin sitten mun ystävä tulee mun luokse, mutta tänään on ollut huomattavasti parempi päivä, vaikka mulla on ihan nyt siis jäätävät menkkakivut. Ja mun eilinen itkeskely siis, joo, ehkä nää niinku kuukautisetkin vaikuttaa. Tai kaikki tunteet tuntuu tosi paljon vahvemmilta. Nyt mä oon ainakin taltioinut oikeesti niin semmoista rehellistä sisältöä, että niinku mullakin on tämmösiä päiviä, että nimenomaan korostan sitä, että joka päivä ei oo silleen jee super kivaa fiilis. Nyt mä on hetken rauhakseen, sit mun pitäisi alkaa laittautua, miettiä vähän vaatteita, koska mä oon näkemässä pitkästä aikaa mun ystävää, mä oon ootanut tota sika paljon, mulla on sovittu tää jo jokunen aika sitten, me mennään syömään, tulee 2 ulkonakäyntiä tänään. Syömässä ei ole mitään normaalia, enkä normaalisti tee näin, mutta no, oli kiva käydä siis mun assarin ja mun toisen apukäden kanssa syömässä, niin pitäisi miettiä vaatteet ja kaikki ja mennään syömään ja sitten me mennään kai vielä yhdelle keikalle. Tänään mennään vähän fiiliksen mukaan, mutta jotenkin on hyvä fiilis. On aika eri. Oli kiva viettää eilen sun niinku ihan olla itekseen, ihan yksin kotona, mutta sitten mä myös tykkään niinku mennä ihmisten ilmoille, nähdä mun ystäviä, koska mä oon huomannut myös sen, että vaikka alkuun olisi vähän huonompi fiilis, mutta sitten kun sä oikeesti pääset juttelemaan ihmisten kanssa tai lähtee vaan täältä kotolta, niin kummasti sit se mieli vaan piristyy. Toki ei aina, mutta yleensä se on niin, joten mä uskon, että tästä illastakin tulee tosi kiva. Ei yhden asian mä haluaisin lisätä. Oli tosi kiva olla tuolla salilla ja hengailla, mutta mä huomasin, että ihmiset on tosi niinku silleen ujoja. Mä en tiedä, miten mä saisin vielä enemmän, että mä oon oikeesti superhelposti lähestyttävä ja rento ja munkaan voi tulla juttelemaan, mutta oli kiva käydä antaa vähän vinkkejä. Mä kiertelin vaan siellä salilla, mä menin vaan sit ite jauhaa ja menin antaa muutamia jotain vinkkejä johonkin liikkeisiin. Oli niinku tosi rento. Ei kyllä ihan 200 ollut, mitä mun kysymysjutussa sanottiin, mutta ei sinne olisi varmaan mahtunutkaan kyllä toisaalta. Oikeesti mä vaan sanon, jos ikinä näette mua missään, niin tulkaa moikkaamaan. Mua saa oikeesti aina. Älkää pelätkö. Okei, en mä tee tolleen, kun mä en osaa. Mulla oli kamera latauksessa, sillä välin mä laittoin äkkiä. Nyt mulla on kauhea kriisi, että laitaks mä mustat nahkahousut vai sit tämmöset niinku baggy-housut. No niin, Em saapui tänne. Cheers. On hyvä. Kun on viininmaistelijat tässä. Joo, ihan ammattilaisena. Kyllä. Okei. Suunnitelmiin tuli muutos. Ensinnäkin meillä piti olla 7 pöytävaraus. No ei mitään, sitten me päätettiin, että okei, ollaan tässä, mulla on tilataan ruokaa, sushia. Tilattiin. Eikä tullut edes puikkoja, joten tässä on meidän dinneri. No, kai tää menee näinkin. Eikä mitään lautasiakaan tarvita. Nyt tänne tulikin mun mimmit. Okei, kaikki on yhtäkkiä ihan hiljaa. Yhtäkkiä. No mistä sä haluat, mä puhun? Okei, nyt me lähdettiin mun luolta ja me mennään tuohon vanhalle ylioppilastalolle. Siellä on Mikael Gabrielin keikka. Jos tiedät tätä biisiä, niin laulakaa mukaan. Se kiva! On kiva! Sitä savuuta. Oh my god! Seuraavaan paikkaan. Ei yllätä ketään, että unohtui sitten ottaa videoon jonkunlainen lopetus. Mä haluan sanoa, että meillä oli ihan superhauska ilta. Toi oli kyllä just se, mitä mä tarvitsin. Ihania ihmisiä, ja oli ihana tanssia, oli niinku kaikkea. Mä en sano, että toi on aina se paras ratkaisu. Jos sulla on huonompi fiilis ollut, että lähtee ulos, sit se voi tehdä vielä enemmän. Sulle sitä huonoa fiilistä, mutta toi ainakin piristi mua tosi paljon. Ja mä niinku tykkään useasti sulkeutua
omien ajatusten valtaan. Tai siis mä tykkään olla omien ajatusteni kanssa ja itteni kanssa. Ja just esimerkiksi toi perjantai mun mielestä oli ihanaa. Ja mulla jopa jossain kohtaa mulla tuli semmonen olo, että mä haluan laittaa puhelimenkin älä häiritse tilaan. Että mä niinku sulkeudun pois kaikesta maailmasta. Mut sitten oli kyllä kiva lähteä ihmisten ilmoille ja silleen laittautuu. Mä korostan, että se ei aina ole aina se paras, mutta toi oli nyt superhyvä. Tää video on sisältänyt tämmöstä tunteiden vuoristorataa ja te ootte nähnyt niin nyt aitoa ehtaa. Mä oon kuunnellut vähän niinku tälleen podcastia ja se on aina ehta-sana. Niin aitoa ehtaa Sonjaa. Mulla menee fiilikset näin. Joskus on hyvä päivä, joskus on huono päivä. Mä haluun vielä enemmän tuoda sitä someen. Sekä toinen asia, mä oon aikaisemmin joskus tosi paljon miettinyt, että jos mä oon ollut jossain keikalla tai mä oon lähtenyt mun ystävien kanssa, mä oon ollut ravintolassa, mä oon selkeä lähtenyt johonkin. Mä oon oikeesti miettinyt, että vois mä näyttää tää mun somessa tai niin kuin jotenkin, että tää on väärin. Vaikka miksi se olisi väärin, että mä käyn joskus ulkonkavereiden kanssa. Jotenkin musta tuntuu, että jos mut nähdään jossain paikassa, missä niin kun mua ei yleensä nähdä tai jotain, niin ajatellaan aina, että joo, Sonja on dokaamassa ja ryyppäämässä ja näin. Ei, se ei todellakaan aina tarkoita sitä. Mä oon tosi paljon ollut autolla ja niin kun oikeastaan kuskina ja mä tykkään siitä, mut välillä mä juon alkoholia. Mä en oo tietääkseni ainakaan missään sanonut, että mä oon absolutisti, mä oon täysikäinen ja eilen en ollut autolla ja mä en missään nimessä sano, että sä et vois käydä ulkon kavereiden kanssa silloin tällöin, vaikka sulla olisi tavoitteita, treenitavoitteita, mitä ikinä. Totta kai sä voit ja sä voit treenata täysin ja keskittyä siihen. Saat nauttia elämässä. Se on eri asia, että jos sä oot niinku oikeasti kisakaudella, silloin se ei kuulu. Toki kaikilla on omat näkemykset tähän. Mulla on tämä ja silloin tällöin käyminen niin tuo tosi paljon mulle sit niin kun, tai piristää ja silloin mä saan kaikki oikeastaan ajatukset muualle, joten en mä jaksa sitäkään sitten niin enää silleen, no en mä sano, että mä oon piilotellut, mut stressata. En tiedä, joku voi oikeasti pitää mua ihan silleen hulluna tämän jälkeen tai sit jotain. Mä en tiedä oikeasti, kun mä tuun editoimaan tätä videoa, että tuuks mä laittaa tätä ikinä. Laita peukku ylös, jos tykkäsit tästä videosta. Ja muista tilaa mun kanava, niin me nähdään sitten taas seuraavassa videossa. Ja mä toivon, että pian saatte kontenttia vähän jostain muista maisemista kuin tästä tai täältä pimeästä Suomesta. Ei mulla muuta tällä erää. Moikka!